Joo, rupeaa kaasareiden irrotus. Rupesi mopo nykiin kesken ajoin turpat jo tarkasti ja niissä ei ole joku mitään pikkaa. Saattis olla vähän ilkeässä paikassa tää kaasareiden irrottaminen. Mitä Suomena lähtee nyt järviupotuskeikalle pyörällä. Pitäis saada kondikseen. Olla mukavampi se täällä ruveta tuota purkaa näitä osia, kun jossain keskellä mettää helve. Mitäs muuta? Toi on. Toi on irti. Mitä toi menee? Toi on. Toi irti. Järkevä irti. Sitten nämä vaijerit irti. No irtoamaan se sieltä. Siinä. Minkä siellä vielä on? Persen reikä. Vittu. Aukasin väärästä kohtaa. Joku siellä pistää ne lujaa vastaan. Näin sen pitäisi olla perkele kiinni. Vittu, kun se irtoaa sieltä, niin on sormet auki. Ei tänne saa sormiensa mihinkään väliin. No miksei se irtoa? Thank you.
sä ihminen? Voi. Otetaan toi toinen toisesta paikasta sitten siihen. Tuonne saakka se kaasarin kurkku pitäisi mennä, saatana. Mikä sua vaivaa, Annikki? Enhän mä oivu. Vittu näitä saatanaa. No irtosa. Sukattuna pensaa. Tämähän on kiva. Ovi auki. Tää on hauki. Jees, aukastaan nää kohokammio tästä. Katsotaan, onko siellä paskaa. Vähän sieltä valuu pensaa. Vähän siihen pakkaan. Ei tosta nynnää. Siinä on noi suuttimet, mikä pitäisi ottaa auki. Tuolle puolen sama homma. Tää musta tässä taas. Tyhjäkäyntisäätö. Tuossa on taas seo. Kaasarin seokseti. Tuossa sama homma. No, ei muuta kuin mä jatkan.